Hei, minä olen Emeraldi ja nyt esittelen tämän tallin, kepparitallin. Jossa minä asun. Niin, kesäniityn kepparitallin. Tässä on tallin säännöt. Älä juokse, koska muuten kepparit saattavat häirittyä. Oho. Sitten älä anna makupaloja keppareille. Voi kakka. Ei lemmikkejä, rullalautoja, rullaluistimia tai tupakkaa. Mitä se on? Ruokaa kautta juomaa. Okei. Tärkeä sääntö, älä hauku keppareita, sillä ne ovat vaivalla tehty. Mitä? Ollaanko me tehty? Tai no, tavallaan. Jos on pakko haukkua, niin hauku mielessäsi. Eiks niin tässä on toinenkin keppari? Älä käytä mitään nammaa piilottavaa asustetta. Mustikkakeitto, mitä sinä täällä teet? Äiti, minua alkoi pelottaa yksi tallissa. Niinpä sinä olet. Jatka. Älä ota kuvia kepparista. Ei se ole siis ottaa. Sähköparistoakkulaitteet ovat kiellettyjä. Paitsi kännykkä, kunhan ei ota kuvia kepparista. Harmi. Noudata. Laku, mene pois siitä. Noudata sääntöjä. Älä puhu kovaan ääneen tallissa, koska kepparit voivat häiriintyä. Minä puhun kovaan ääneen. Älä ratsasta tallissa. Voi piip, täällä on just paras ratsasta. Laku, nyt pois siitä kameran. Äiti, voidaanko mennä ratsastaa? Minä haluan, please. Minä nyt esittelen tallia valitettavasti. Anna meille sitten kohta mennä ratsastaa. Tässä on jotain erilaista teippiä, jotain tosi vahvaa tuo musta ja niin kuin me käytämme niitä tässä. Sitten tuossa näköjään pois! Sitten tuossa on jotain huonompaa teippiä. Sitten tuolla on joku ruostunut hevosen kenkä ja täällä on meidän suitset ja riimut ja riimun narut. Niin kuin huomaat. Mene pois! Kaikki meidät on tehty ihan... Empi, tehdään kohta ratsastusleikkiä. Meidät on tehty ihan... Sanois nyt. Tehty... Sukasta! Itse. Niin, itse. Ja sukasta kaikki. Meitä on 5. Älä pussaile minua. No kun äiti, mennään kohta ratsastamaan. Vaikka. Tuossa on Laku. Se on tuossa. Se koko ajan hyppii. Se on ärsyttävä. Tai no joskus se on kiva. Mutta mene nyt pois, Laku. King. Se on tossa. Se on tosi kiltti. Tuossa on minun karsina. Niin minä jotenkin pääsin. Laku, minä ja mustikka. Keitto. Mehu. Se on mehu. Pääsimme. Mutta Lopeta. tässä on minun äitini. Rakas äitini, joka on tehnyt Telilän tallin Robertin kanssa varsan, eli minut! Tai toisenkin varsan, ja se on minun siskoni. Hänen nimensä on Ruska. Mutta hän meni Telilän tallille. Ja tuossa, siis minun varsani. Minun ja Kingin. Hän on... Redna ja Robert ovat nyt isovanhempia. Niin on. Ei vaan mummo ja Aari. Niin, ne ovat siis isovanhempia. Ja minä olen äiti. Laku, voit jo lopettaa. Laku, miksi et muuten puhu? Ratsastaan. Olen unohtanut. Eli tällaiset hienot karsinat omistajan isä on tehnyt. Muuten omistajan toinen siis käyttäjä on Pelijunnu, mutta se ei käytä sitä enää, koska tää on parempi käyttäjä. Tämä on siis ensimmäinen video. Eli kattokaa niitäkin sen videoita myös. Siis se on niin. Tässä on harja, jolla meitä harjataan. Se ei oikein ole hyvä, koska siinä ei lähde lumi. Tarvitsisimme paremman. Sitten tuossa on sakset ja tuossa nomination pussissa siellä on jotain nastoja. Sitten lopetalla, kun meni jo pois. Täällä on joku laatikko. Täällä on jotain narua ja lyijykynää ja... Lehtiö putosi maahan! Voi paska.
Piip. Nyt sinä nostat sen lehtiön. Mut en minä sitä tehnyt, kun sinä sen pudotit, äiti. Piip. Pois, Laku. Muuten sinä voit pudottaa tämän hienon. Eikö jo, että meillä Ja tässä tämä on voitettu minun Laku, voitko lopettaa? Tämä on Sorvankylän tallilta, siis kaverin, eli tallin omistajan kaverin talli. Sitten toi on Telilän tallilta. Jee. Ja sitten minä olen voittanut siis nämä molemmat. Mutta sitten minun äitini on voittanut meidän tallin kisoissa, joka on kesäniittyn talli. Joo, tiedätte varmaan. Takkaspalkinnon eli 2 kakkosta ja se on siis tuoreena. Meillä on tämmöiset jännät ruokakupitkin. Haluan ratsastamaan! Tajuan jo! Minä haluan ratsastamaan! Tiide! Äiti! No, Eikö sä et oo mun äiti? Sorry. eli tässä on myös toinen kaveri. Siinä näkyy vaan kengät, koska näitä enempää. Ja vähän. Voisiko tämä näin hyvin? Hei nyt! Joo. Hyvä. Nyt me menemme ratsastamaan. Vihdoin! Minä olen ensimmäinen, koska minun mukavat omistajani on nyt töissä ohjaajana. Ja Laku, lopeta tuo esittely. Olet mukaan niin hieno. Minä en tule ratsastamaan. Te voitte mennä. Mennään. Saara, liikuta sitä kaveria. Minä esittelen vähän kenttiä ja kaikkea. Moi, äitini juontaa tätä ohjelmaa. Ei näitä tuppuja muuten. Olen Laku. Hyi Laku, nyt lopet. Minä melkein jäin tähän. Lähdetään jo, äiti. Ja Kingi on siinä. Lähdetään jo. Mennään jo. Periaatteessa mähän voin näyttää sun naaman, koska sulla on aurinkolasit. Niin. Tässä minun. Munkin naaman tälleen. Tuollakin on aurinkolasit. Tuolla on pipo. No niin. No kuitenkin. Tässä ei nyt vielä. Laku, lopeta. Tässä on ruohokenttä. Aika hieno. Ja tuolla on joku kenttä. Tai tuolla on laidunta. Ja siellä on kiva kivi, josta voi hyppiä tuolla takana. Niin. Hei! No. Tuolla on esteitä. Tuolla Ruokakenttä on. puomeja ja esteitä. Missä ruokakenttä? Tuolla siis. Missä ruokakenttä? Ei sitä ole nytten. Tässä on jotain vanteitakin. Haluan jo, että minulla ratsastetaan, äiti. No mene sitten ratsastamaan. Minäkin haluan. Tuossakin on jotain. Haluan, että minua kuvataan samalla. No, Minäkin haluan. odottakaas minä. Menkäämme maastoon siis. Jee, maastoon. Ennen lupasin, että tuonne tulee se talli, mutta ei tulekaan. Nyt Toinen. se on siis paremmassa, eli leikkimökissä tuolla. No niin, no mennään nyt vähän lujempaa. Ottakaa! Minä hain teknisiä ongelmia. Minä käyn vielä tarkistamaan, onko tallin ovi kiinni. Menkää vain! Käyn tarkistamassa, onko tallin ovi kiinni. Mene vain! Ei siis teknisiä ongelmia. Olen välillä katsas hassu. No, teitähän voi olla. Joo, tallin ovi jäi auki. Tää aina panna. Katso, täällä on tämmöiset lukot. Minä sain jotenkin sen auki. Mutta Redna ei pääsis, harmi. En voi mitään sillä. Minä en ole sinä, Redna. Voi. No. No. Menkäämme siis eteenpäin.
He menivät jo ratsastamaan maastoon. Minä en ole vielä mennyt maastoon. Siis en tänään. Mennään nytten. Tiitiri! Mitä äiti? Pyydän näin niin ajatua sali muuten. Joo. Miten niin? Että sit kun sä kaadut sinne, niin sitten se menee se kamera sinne halki. Mä en oo ikinä kaatunut. Just. Sitä paitsi tää on mun. Okei. Tuolla on maasto. Okei. Tulkaa takaisin. Se on huono idea mennä sinne. Tämä juttu millä kuvaan, niin se voi jäätyä täällä. Olisi ehkä parasta lopettaa. Ilonpilaaja! No en viekään! Ei vaan... No niin, nyt se oli. Mene vaan sisälle, mä lopetan tän just. No joo, Joo, hän on johtajan ärsyttävä äiti. Joudumme nyt lopettamaan, koska... voi, ihan tyhmää. No, tuolla on vielä sorakenttä ja siinä on joku auto. Mutta minä nyt joudun menemään ennen kuin talinjohtaja tulee. Anteeksi, mutta joudumme lopettamaan. Miksi? No kun tuo johtajan äiti sanoi, se oli ihan tyhmä. Voi piip. No, nähdään seuraavissa videoissa. Kesällä teen uuden videon. Siis tästä tallista, mutta kyllä minä muitakin videoita. Äiti, hei hei! Hei hei! Nähdään seuraavissa videoissa. Heippa! Voidaanko me katsoa se?